On hyvä päivä mennä ulos, siellä on aivan ihana sää. Ihanaa linnunlaulua. Ja sitten kun tottuu tähän metsän tuoksuun, mä itselle alkaa rakastaa tätä. Se alkaa taas tulla. Mä voin oikein kuvitella, että miten ihanaa lämpimällä säällä täällä on taas samoilla. Kuunnelkaa tuota konserttia. Oikeastaan tällä samalla paikalla viime syksynä, mitähän kauan siitä nyt on, 9 kuukautta jotain, kohta ei nyt vuotta vielä, niin täällä mä tulin, tein mun tokan vlogin ikinä ja se oli kyllä semmonen pitkä harkinnan tulos, että mitä mä, että onks mulla oikeesti mitään sanottavaa ja minkä takia mä tätä tekisin. Tässä on ihana aurinkoinen paikka, toivottavasti tää ei liian aurinkoinen tänne videolle. Täällä on vielä jäätä kovasti, mutta linnut laulaa ja kevät tulee kovaa vauhtia. Ja tervetuloa. Kiva, että olette taas mukana tässä vlogissa. 2017. Silloin oli niitä ensimmäisiä niin kuin semmosia, että mä rupesin oikeasti tutkailemaan Raamattua ja miettimään ympäröivää maailmaa ja miettimään niin kuin ajan merkkejä, että missä me mennään ja jos just Jeesus tulisi nyt takaisin, niin olisiko mä edes pelastettujen joukossa. Ja yksi asia, mitä silloin mä rupesin ihmettelemään, niin oli tää luonto. Mulla oli ollut takana tosi vahva semmoinen uupumus just siihen omaan yrittämiseen ja siihen voimattomaan kristillisyyteen, siihen niin kuin päälle liimattuun uskoon, joka ei oikeasti auttanut millään tavalla mua. Ja niin sitä alkoi tiedätkö, kuuntelemaan asioita tosi eri lailla. Et kun tuli luontoon vaikka, niin kuin rupesi pysähtyä katselemaan ötököitä ja miettimään niin kuin pieniä asioita sillä lailla, että miksi näillä kaikilla on tärkeä tehtävä. Ja niin kuin kaikki luonnossa, miksi ne alkaa kasvaa keväällä hienosti ja sitten ja vetäytyy tuonne niin kuin vaikka puurungon sisään, se kaikki elämä vetäytyy talvella ja taas herää uudelleen. Menin niin kuin tavallaan niihin peruskysymyksiin, että rupesin miettimään, että mitä täällä niin kuin oikeasti tapahtuu. Ja me ihmiset jotenkin kuvitellaan joskus, että me ollaan niin tärkeitä ja niin erinomaisia ja meillä on niin tärkeitä nämä meidän omat touhustelut, mitä me touhutaan. Ja sitten me unohdetaan niin kuin pysähtyä sinne, että Jumala on luonut tämän kaiken. Jeesus sanoi, että mitä te huomisesta murehditte, että kyllähän kukkakin, joka lakastuu huomenna, Jumala on vaatettanut sen niin hienosti ja ei linnutkaan niin kuin kerää tai kylvä tai mitä kaikkea. Ja me ihmiset, me hösötetään niin paljon kaikesta turhasta tai me unohdetaan niin kuin välillä pysähtyä sen äärelle, että mikä oikeasti elämässä on tärkeää. Ja mä silloin kesällä 2017. Mä julkaisin semmoisen biisin kuin Salaisuus. Se kertoo hyvin niistä mun ajatuksista, että mitä mä silloin niin kuin kävin läpi. Että mulla oli se prosessi siinä, että mä rupesin tutkimaan Raamattua ja samaan aikaan mulla oli prosessi, että mä rupesin niin kuin ihmettelen täällä ympärillä, että hetkinen, että oliko näillä mun asioilla oikeasti mitään merkitystä? Vai onko niin, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi tuomaan hyvyyttä ja rakkautta, viljelemään ja varjelemaan, pitämään huolta tästä upeasta luonnosta ja niin kuin oikeasti tekemään asioita, joilla on kestävää merkitystä? No sit nyt kun mä kattelen ihmisiä ja yleensä tätä niin kuin ympäröivää kaikkea keskustelua, mitä nyt vaalienkin alla on ja on kaikilla on hirveä ilmastoahdistus menossa, niin sit tavallaan tulee myös semmoinen olo, että ikään kuin me kristityt ei luotettaisi siihen, että Jumalalla on edelleen kaikki hallinnassa. Mä tiedän, että meidän kristittyjen tulee toimia niin kuin niin, että me ei tuhota omalla käytöksellämme tätä maailmaa. Mut samaan aikaan meidän pitää niin kuin rauhoittua siinä, että jos jokaisen meidän päivä on luotu, kaikki päivät on luotu ennen kuin me oltiin eletty päivääkään, niin Jumala on ihan varmasti kaiken niin kuin yläpuolella. Mitään pahaa ei pääse tapahtumaan, mihin Jumalalla ei ole jotain ratkaisua. Ja se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin syyllisiä siihen pahuuteen, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja meidän täytyy ja tuleekin toimia sitä pahuutta vastaan meidän omilla teoilla ja valinnoilla. Ja niin kuin, jos meille tulee mahdollisuus vaikuttaa, niin ehdottomasti ja äänestämällä ja näin. Mutta samaan aikaan meidän pitää niin kuin jotenkin luovuttaa kuitenkin se, että Jumala, mä tiedän, että sä sitä ei ole mikään sulle yllätys. Kaikki tapahtuu sun tahtos
alla. Mun ei tarvi pelätä eikä huolia huomisesta. Mun ei tarvi mun harteilla ja koko maailman ongelmat, eikä se, että mun pitäisi pelastaa maailma. Mitä mä oon tehnyt elämässä ja me ollaan Laurin kanssa, niin me ollaan ruvettu miettimään, että mitä me voidaan meidän pienillä valinnoilla tehdä. Kokema huomaa, että mä syvenen siinä, että isä, mä haluan kunnioittaa tätä upeata maailmaa, jonka sä loit. Koska itse asiassa, kun tänne luontoon tulee ja täällä pysähtyy ja näkee suuret puut ja kaikki, niin kuin, kaikki kasvaa ja toimii hienosti ja pyörii ja luonto herää taas keväällä, niin tulee vaan semmoinen pieni olo, tietkö, että mä en ole kukaan. Ensinnäkin niin rikkomaan tätä, mitä isä sä alun perin tarkoitit. Et jos mä etin ensin sun tahtoa, isä, ja mä rakastan niitä ihmisiä, ketä sä oot antanut mun ympärille, ja pidän huolta niistä asioista, joista mä pystyn pitämään huolta. Ja meillä on oikeasti niin kuin mahtava mahdollisuus osoittaa maailmalle, että meidän Jumala on paljon suurempi kuin hötkyily ja panikointi näistä asioista. Mä muistan vielä, palaan siihen 2017 kevääseen, kun tein sitä salaisuuslaulua. Mä istuin silloin ulkona ja mä vaan niin kuin mua välillä itkettiin ja mä luin Jobin kirjasta. Jobin kirjasta luin kaikkea sitä, että miten hienosti Jumala on kaiken tehnyt. Tavallaan kuka mä oon Jumalalle sanomaan, että miksi sä oot tehnyt sitä, miksi sä teit musta tämmöisiä, mitä sä oot. Ja kun Jumala vastaa sitten Jobille, että kuka sä oot sanomaan, oliko se silloin paikalla, kun kaikki tää tehtiin. Ja se pisti mut niin siihen perspektiivin, että mä en oo kukaan sanelemaan Jumalalle ehtoja. Miten mun elämä pitäisi mennä tai mitä mun olisi pitänyt saada tai ei saada. Mä oon saanut lahjaksi elämän. Mulla on mahdollisuus rakastaa, mulla on mahdollisuus rukoilla, mulla on mahdollisuus siunata, tehdä hyvää tässä maailmassa, tuoda niinku sitä Kristusta minussa tähän maailmaan, että Jeesus saa elää mussa. Mun elämäni on elävä uhri Jumalalle. Siis mä lasken mun elämäni alas, mun tahtoni, mun toiveeni, mun unelmani, jotta Jumala voi ottaa mun elämän käyttöönsä ja mä voin tuoda sitä hyvää tähän maailmaan, joka on niin, niin vaikeeta välillä meille ihmisille. Täällä tää kevät heräilee ja linnut laulaa ja täällä on vaan niin hurjan kaunista. Mä toivon, että sä menisit pikkasen pyörimään nyt luontoa ja ihastelemaan ja kuuntelen tätä upeata orkesteria, joka täällä alkaa heräilemään ja laulamaan kaunista taidetta. Kaikki nämä äänet, mitä täällä luonnossa on. Ja täällä oikeasti tää on kuin terapiaa tulla istuskelemaan tänne ja hiljentymään ja oikeasti katsella, että mitä ihmettä Jumala sä oot tehnyt. Olkaa siunattuja. Nähdään taas. Moi moi.